Krzysztof, are you ready? From the whistle, ready? Aivan järjetön suoritus. Tuo viimeinen meni kyllä niin tiukille jo, että Krzysztof, the last one, that was already the hard one, eh? No. I think maybe one more, but I don't know. Elikkä hyvä yleisö, Krzysztof Racikovski, 13 suoritusta täällä Ylämyllyllä, uusi maailmanennätys viikinkin punnerruksessa. Aivan todella uskomaton suoritus. Thank you, Krzysztof. Thank you.